Noin. Hyvä tupee. Nyt se ei ainakaan pääse ohi mitenkään. No niin, ja tässä näin silmusti Sanja, tällä hetkellä mennään eteenpäin. Minuutti mennyt, Rauski. Ja sitten yksi semifinaalin painaa. Nyt kumperkeikka, saa tuon paata, omon paata. No hyvä, vedä se käsi. Ota sieltä vasemmasta kädet takaa kiinni, sitten tulee omoplaat myös. Nyt sinne alle, meitä vaan koko paino käännä. Ei enää. Hyvä, pidä siitä liepeestä kiinni, se ei pääse ottaa posturaa. Nyt vaan hengitä, ei se voi tulla nopeasti siitä ainakaan. Oikein jalkaa koko ajan siellä koukussa, hyvä. Pysä on puolitoissa menijät. Hyvä, siitä kiinni. Pidä vedä siitä liepeä samaan aikaan, niin se ei voi tehdä sitä. Painetta. Eipä. Ei tuu. Noin, hyvä. Suoraan. Heti kiinni otteet. Noin. Triangeli oli lähellä. Tuomas. Ja perusliippi, hyvä. Hyvä on. Ei tee. Hyvä. Päällä vähän tilaa. Pidä vaan sit kädet. Ehkä alas. Liippi tulee. Paine vaan sinne. Äsken ote oli parempi. Hyvä, siis liepeästi pysyy alhaalle, eikä pääs tekemään mitään nopeet. Hyvä, nyt sinne päin. Eli on vasemmassa, että perinpuolet jonne siellä. Vai vaan vasemmalle. Noi, hyvä! Hyvä on, hyvä. Ja vähän blokkasta delari. Sitten kun tulee toiselle puolelle, niin vaan näin. Deep helpin sieltä. Noi! No niin, sinne vaan. Vai. Paino päällä kunnolla. Hyvä, kyllä se on. Nyt vaan tekee ihan sama. Hyvä! Työnnät sen jalan takas sinne hälppiin. Vähän molemmat kädet sinne. 7-0 johdat. Hyvä, Christian! Puolta kaulaa, jos se yrittää. Mä tein mitään turhia. Samaan aikaan työnnät jaloista jossain, jos sä teet katkarappuja. Hyvä. Hyvä on. Noi. Käänny. Kyristää. Hyvä. Mene. Nouse. Heti alkoi kiinni. Nyt vaan töitä. 7-0 häviöllä. Nauha. Hyvä. Lopeta. Nauha kyristää. Nyt 2 minuuttia jäljellä, johon 7-0 nyt tarkkaa. Tässä on 2 minuuttia. Hyvä. Se jarka auki. Voi ottaa toiselle puolelle. Noin, nouse. Pidä vaan se kaulukset kiinni ja nouset ylös. Ihan sama. Se ei tuu siihen mitään nyt. Ei ole lähelläkään nilkkaa. Se voi olla jalkaa. Se vaan sattuu. Ei ole lähelläkään nilkkaa. Nouset vaan ylös. Nouset ylös. Ei oo tulos. Se on niin pitkä, vaikka sattuu, niin ei voi mitään. Nouset ylös. Skippaa. Nyt sä voit tehdä toiselle puolelle laittaa se delariva. Minuutti rospit jäljellä, 7-0. Minuutti menee nyt. Hyvä, Christian! Näin saadaan aktivaristiin. Alkaisi 2-3 siihen, kun peruskerroin siihen. Sen puristuksella voittoa kerran. Kisajyriä Tuomi Lehmä. 4-5, jäljellä crossfit. Vedä siitä, noin. Hyvä, nyt ota enemmän. Nyt saa oikein jalka maahan, Saat. Revit siitä se. Käsi. Ei tee. 20 sekuntia, Christian. Nyt sai se. 20 sekuntia. Butterfly guardi vaan.
Ota sit joku kaulusta. 15! 15! Ota vas... 10! Mitä siinä? 5 sekuntia, Christian. Tosi. Hyvä. Hyvä, Christian. Aika hyvä katso. Oi. Hyvä, Christian.